Jenni ja Sellahan näyttävät tässä agilityä, joka on kilpailulaji. Siinä on rata, joka koostuu erilaisista esteistä. Niin kuin näette, lammaskoira on nopea, ketterä ja innokas. Lammaskoirat rakastavat yhdessä tekemistä omistajiensa kanssa. Aikanaanhan nämä paimensivat lampaita Englannin sumuisilla nummilla ja ajoivat karjaa markkinoille, olivat paimenten korvaamaton apu. Nykypäivässä lammaskoirat edelleen rakastavat tekemistä ja työtä. Kiitos Jenni ja Sella vauhdikkaasta esityksestä. Lammaskoirat kerittiin aikanaan lyhyen turkkiin, kun ne paimensivat. Saman aikaan lampaiden kanssa ne saivat lyhyen frisyyrin. Ja tässä on nyt 5-vuotias Hilla näyttämässä, että miltä lammaskoira näyttää lyhytturkkisena. Kun turkin ajan lyhyeksi, se kasvaa samanlaiseksi pitkäksi ja hulmuavaksi noin 1,5 vuodessa. Turkki ei sinällään muutu miksikään, vaikka se leikkaa lyhyeksi. Ja lyhytturkkisen koiran kanssa voi harrastaa kaikkea muuta paitsi näyttelyitä. Sinne vaaditaan se suuri karva. Tosin näyttelystäkin voi käydä kerran vuodessa meidän erikoisnäyttelyn freestyle-luokassa, missä Hillakin esiintyi viime kesänä. Kiitos Jonna ja Hilla. Me jatkamme sitten toiminnallisella osuudella ja seuraavaksi Jenni tulee jälleen lavalle toisen koiransa kanssa. Nyt hänellä on 2-vuotias Hemmuuros, jonka kanssa he esittävät rallitokoa. Tervetuloa Jenni ja Hemmu. Rallitokohan on suhteellisen uusi laji. Se koostuu erilaisista tehtävistä, mitä koira suorittaa ohjaajan ohjaamana. Rallitoko on kehitetty alun perin agilityn ja tottelevaisuuskoulutuksen välimuotona, ja se on hiukan leikkimielisempi laji. Siinä saa koiraa kehua ja kannustaa tekemään asioita aina vaan paremmin. Rallitokohan virallistettiin viralliseksi kilpailulajiksi jonkun aikaa sitten, ja nyt näitä lammaskoiria voi nähdä ihan kilpailemassa rallitokossa. Tässä näette täysturkkisen uroksen, joka on selvästi kookkaampi kuin narttu. Lammaskoiran nartuthan ovat kooltaan noin 25-35 kiloisia ja niiden alaraja on 56 senttiä. Urokset taas ovat 10 kiloa painavampia, niiden keskipaino on 35-45 kiloa. Ja koska meillä ei ole ylärajaa, voi urosten säkä olla jopa yli 70 senttiä. Tässä onkin mahdollista meidän rodussa, että suurimmat nartut ovat pienimpiä uroksia isompia. Mutta meidän rodussa koko ei ole ratkaiseva tekijä, vaan aina se tyyppi ja tietysti tämä ihana lammaskoiran luonne. Sitten tänne seuraan liittyy rallitokoilemaan Tytti ja kohta 4-vuotias Tao. Tytti ja Tao kilpailevat myöskin rallitokossa ja ovat niittäneet hienoa menestystä. Lammaskoiran on helppo kouluttaa. Se on paimenkoiran tapaan miellyttämishaluinen. Se rakastaa, kun se saa olla omistajansa kanssa. Oli kyse sitten harrastuksesta tai metsälenkistä. Lammaskoira ei ole kovin vaativa rotu liikunnan suhteen, mutta silti erittäin kestävä. Jos sen kanssa haluaa tehdä tuntien metsälenkkejä, niin se kyllä onnistuu. Lammaskoira on isosta koostaan huolimatta vielä suhteellisen terve rotu. Toki sillä on isojen koirien tapaan jonkun verran lonkka- ja kyynärpääongelmia, mutta kaiken kaikkiaan rotun kasvatus on sen verran pienimuotoista, että pentueet harkitaan erittäin tarkkaan. Siinä Tytti ja Tao suorittaa viimeisiä liikkeitään. Hienoa, kiitos Tytti ja Tao. Ja näiden toiminnallisten harrastusten jälkeen nähdään sitten vielä yksi harrastus. Kutsumme lavalle nyt Minnan ja 6-vuotiaan Veskun. Tervetuloa. Vesku on näyttelykoira. Toki se on myös kotikoira, ennen kaikkea perheenjäsen, mutta sen kanssa harrastetaan näyttelyitä.
Näyttelyissä lammaskoirien turkin pitää olla hyvin kunnostettu. Se harjataan, se on puhdas, se on upean näköinen, hulmaavinen turkkeinen. Ja lammaskoiran rotutyypillistä ominaisuutta korostetaan takakorkeudella. Sen lantion päältä tuperataan turkkia, sitä pistetään vähän, pörrötetään ylöspäin niin, että se näyttäisi mahdollisimman takakorkealta. Tästä villityksestä on tullut muotia vasta 70-luvun lopussa. Nykypäivässä lammaskoiria näkee meidän erikoisnäyttelystä useita kymmeniä yhtä aikaa kehässä. Ja kyllähän lammaskoira on upean näköinen. Kiitos Vesku ja Minna. Sitten meillä on nykypäivän työkoira. Vaikka lammaskoirat eivät enää varsinaisesti paimenna, niin niiden kanssa voi tehdä muuta tärkeää työtä. Lavalle tulee Santtu ja 2,5-vuotias Lissu. Lissu on pelastuskoira. Santtu ja Lissu ovat käyneet reilun vuoden pelastuskoirakoulutuksessa. Edessä on vielä pitkä koulutus, sillä etsiä pelastuskoiran työ on erittäin tärkeää. Nämä toimivat viranomaisten apulaisina etsien kadonneita henkilöitä. Pelastuskoirakoulutuksessa yhteisymmärrys ja luottamus on erittäin tärkeä asia. Ja lammaskoirat luottavat helposti omistajansa. Tämä Lissukin voi tulevaisuudessa pelastaa jonkun ihmisen hengen. Kiitos Santtu ja Lissu. Sitten meille tulevat seuraavaksi lavalle ne kaikkein söpöimmät, eli lammaskoirien pennut. Ensimmäisenä Eve tulee 6-kuukautisen Hilman kanssa. Sitten tulee Laura Huldan kanssa. Sen jälkeen sieltä tulee Laura ja Hulda. Hulda on myöskin 6 kuukautta. Sitten tulee Huldan ja Hilman veli Börje Tiian kanssa. Sitten me saamme 5 kuukauden ikäisen Martan ja Pasin lavalle. Sitten sieltä tulee 5 kuukauden ikäinen Ella Päivin kanssa. Edellisten veli Dino Tertun kanssa. Sekä sitten Päivi ja Evita, joka myös kuuluu samaan pentueeseen. Viimeisenä tulee Anna Kodin kanssa. Toiseksi viimeisenä Anna Kodin kanssa. Kodi on 5 kuukauden ikäinen urospentu. Ja sitten tulee Tytti Pädin kanssa. Pädi on näistä pennusta vanhin, Pädi on 8 kuukautta. Osa näistä pennusta olikin tänään pentunäyttelyssä ja menestystäkin tuli kivasti. Kuten näette, lammaskoiran pennut syntyvät mustina, ne ovat mustavalkoisia ja alkavat pikkuhiljaa vaihtaa turkkiaan. Pädistä näkee, että Pädi on sitten jo vaihtanut hiukan aikuisturkkia. Ja samaan aikaan kun saatte ihastella pentuja, niin Tytti näyttää Pädin kanssa, että nuorena vitsa väännettävä, eli Pädi rallitokoilee jo 8 kuukauden ikäisenä Tytin kanssa. Tässä he esittävät muutamia liikkeitään. Tosin keskittyminen on aavistuksen vaikeaa, kun on niin paljon kavereita kehässä. Kuten näette, lammaskoirat ovat erittäin sosiaalisia. Niitä voi olla laumassa useita, eikä ongelmia juurikaan esiinny. Urokset tulevat toimeen keskenään ja meillä on yhdistyksellä paljon pentutapaamisia leirejä, jossa koirat ovat sulassa sovussa. Meillä on täällä messulla oma osasto. F9. Tervetuloa katsomaan englantilaista olohuonettamme. Ja siellä on myös näitä pentuja ja muita koiria taputeltavana ja rapsuteltavana. Voitte esittää meille kysymyksiä ja ostaa aivan ihanan vanha englannin lammaskoirakalenterin 10 € ensi vuodeksi. Kiitos pennut. Ja sitten vielä virallisissa tiedotteissa on yleensä loppukevennys. Ja meidän loppukevennyksenä on veteraani-ikäinen 8,5-vuotias Osku. Hän pelaa omaa kehittämää lajiaan oskupalloa isäntänsä Arin kanssa. Tervetuloa Osku ja Ari. No niin, nyt lähtee oskupallo käyntiin. Oskuhan on todella 8,5-vuotias ja kuten näette, vauhti ei tästä yhtään ole vähentynyt. No niin, nyt Osku jätti pallon, koska nenään osui selvästi parempia hajuja.
Lammaskoirat osaavat olla miellyttämishaluja, mutta totta kai myös hiukan itsepäisiä. Yleensä nämä ovat vain hulvattomia. Nyt Osku sai pallon kiinni ja yleensä Oskupalloon sitten kuuluu se, että Oskulle jää se pallo. Kiitos kaikille seurasta ja tervetuloa osastollemme. Toivottavasti Ari saa pallon vielä Oskulta.